Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. No niin, matkapäivä 16, 17, 18, Ehkä 19. jotain semmoista. Tässä jaksossa ylitämme meren ensimmäistä kertaa historiassamme. Me peräillä. No niin, onnea Suomi. Edellisessä jaksossa teimme hätäpysähdyksen Glidön edustalle, kun huomasin laturimme elävän omaa elämäänsä. Niin, matkapäivä 16, 17, 18, Ehkä 19. jotain semmoista. Suuntana Suomi. Eli Ahvenanmaalle tänään väristellään. Latausongelmat näyttää siltä, että ne on saatu kuriin. 13.7 latailee tällä hetkellä. Ja OK passeli hienosti ja lataa molempia akkupankkeja, eli releenkin piuhat on oikein. Mitään, putsutellaan menemään ja katsotaan kuinka moneen matkustaja-alukseen törmätään. Ja näin ylitys saatiin positiivisesti käyntiin. Tuulikulma oli tiukka vastainen. Väistelimme matkustaja-aluksia parhaamme mukaan. Tässä kohtaa aloin epäilemään edellisiltana katsomiani ennustuksia. En tosin ollut katsonut Aaltopojun ennustetta, mutta tuuliennustuksenkin olisin voinut aamulla tarkistaa. Aallokon ollessa vähintään kohtalainen ja sen osuessa meihin kylkeen oli aika tehdä uusia päätöksiä. Niinpä Ahvenanmaa sai jäädä tältä päivää saavuttamatta. Moottoroimme Arholman länsirannalla sijaitsevalle kaupalle siinä toivossa, että siellä olisi ollut mahdollisuus yöpyä, mutta siellä ei paikkaa ollut. Tankkasimme siellä diisseliä ja muonavarastojamme ja ajoimme saaren toiselle puolelle. Jos törmäät meihin ensimmäistä kertaa, olemme nelihenkinen perhe Keski-Suomesta. Purjehdushistoriamme on alkanut vuonna 2019, jolloin ostimme ensiveneemme Keski-Suomen järville. Tuolloin kokemus purjeveneistä rajoittui yhteen nukuttuun yöhön. En ollut edennyt purjeveneellä saatika sitten purjevoimalla metriäkään. Mutta kuten tiedämme, kaikki ihmisen keksimät asiathan on vain opettelusta kiinni. Itse kuulun ryhmään, joka oppii parhaiten tekemällä, joten perinteisesti kantapään kautta opitut asiat ovat iskostuneet hyvin mieleeni. Toinen tapa oppia on minulla katsoa muiden suorituksia, ja voisikin sanoa, että olen oppinut purjehtimaan YouTubesta. Koko purjehdushistoriani löydät YouTube-kanavaltani, ja olen erittäin kiitollinen, jos laitat kanavan tilaukseen. Kaudelle 2025 oli aika päivittää kalustoa, ja tässä olemme matkalla Ruotsista Suomeen. Ruotsista Vätternjärven pohjoispuolelta Askersuntista löysimme veneen loppuelämäksemme. He, jotka minut tuntevat,
tietävät, että Vätternjärvi on ollut yksi unelmakohteista heti siitä lähtien, kun veneilyn aloitin. Vaikkakin aika Vätternjärvellä oli aika lyhyt, mutta unelma on raksitettu. Matka on kulkenut siis Vätternjärveltä Götakanavaa pitkin merelle. Tämän jakson lopussa kotimatkaa on taitettu 290 mailia. Kotimatkaa on vielä edessä pitkästikin, Kokkolaanhan olemme menossa. Vaikkakin keskikesä ja juhannuksen aika on jo korvilla, emme toteuta päiväpurjehduksia pitempiä lekejä, johtuen puhtaasti kokemattomuudestamme sekä veneemme turvalaitteiden vähyydestä. Niin, täällä ollaan. Oliko tämä nyt sitten Arnholm? Arholma. Arholma, joo. Ei ihan päädytty Ahvenanmaalle, vaan tänne päästiin. Kyllä lähti viemään roskia. Jotta yöpurjehdukset ja ympärivuorokautinen eteneminen olisi mahdollista, vaatii se koko porukalle paljon maileja alle ja harjoittelua. Myös AIS, VHF ja Tutka lämmittäisi kovasti mieltäni. Arholmassa pääsimme nauttimaan reissun ensimmäisestä saunasta. Melko isona miinuksena pidimme kuuman veden puutetta. No niin, ei päädytty Ahvenanmaalle eilen Tukholman Majakan kohdilla vähän ennen, niin käännyttiin ympäri, sen verran oli aaltoa. Vene heittelehti ihan reilusti aalloissa, siitä nyt ei kuvamateriaalia ole, mutta pieni videopätkä on tossa, kun tultiin tänne päin, niin se pääsi puhaltamaan suoraan mereltä. Niin, pieni videopätkä on siitä, kun se tultiin tähän Arholmaan ja se pääsi puhaltamaan suoraan mereltä. Ja tänään nyt on kohta puoleen huiput 16 metriä sekunnissa puuskissa ja ollaan tässä tosiaan peräankkurilla kiinni ja keula kiinni tuolla laiturissa. Pari springlinea tonne tuulen puolelle kylkeen kiinnitetty estämään, että perä ei liiku, mutta keula ottaa nyt pikkasen tonne. Näköjään kamera on ottanut vähän hittiä, pätkii tuo näyttö. Tuossa se on pomppinut tuossa karttapöydällä. Silloin kun keula on pomppinut, ajettiin vasta aaltoon. Sieltä nyt sitten tosiaan Tukholman Majakalta tultiin siksakkia takas välillä vasta-aaltoon ja välillä enemmän myötäiseen, niin päästiin jättävästi. Eli pohjoistuuli oli ja sivuaaltojahan siinä olisi tietysti ollut, jos olisi suoraan ajellut. Aika hyvin keikutteli tänne, että joo tosiaan. Ja tässä nyt odotellaan huomiseen ainakin. Taisi olla 4-5 pintaa, kun tipahtaa puustakalle 10, niin katsellaan ja mietitään siihen asti, että miten tässä. Mä haen lisää köyttä, tai no tuolla on vielä vähän edes. Tonne päin. Joo, mutta se vetää sen oruuden. Joo. Varmaan sillä vaan. Pääsetkö? Pääsetkö? Mene peräillä. Siitä. Ei mitään
ei kato, kun se uppoaa niin hyvin se naru, niin ehkä sitä narua on otettava sinne kyytiin vaan sen verran. Mun on mentävä tänne. No niin, mene. Se on jo varmaan pohjassa se naru. Ja ei voi vetää. Siitä sinne. Ylitäs just. No se ajaa sut heti tonne. Aja sinne vaan. Sinne vaan. Reilusti. No mennään. Mennään. Mennään taakse sit sanotaan. No et sä siihen veneeseen toivonut. Luulis olevan riittävä. Tässä. No, vetäile vähän vielä. Jos pääset tonne päin, niin mene. Tässä on kaikki köysi, mitä meillä on tässä vapaan. Ei ole enää. Ei äiti pääse mihinkään. Köysi loppu. Siihen lumps. Siihen lumps. Nopeasti vaan, että vaihdat paikkaa. Heitäkö? Joo. Hyvä. Sitten äiti tänne. Muistaaks kyllä sen asettaa. Kaikkea sitä vittu joutuu tekemään niinkö. Tuliks sä? Joo. Eikö se jopa kiinni? Joo, kyllähän se jää. Joo, ota kiinni. No, hyvä. Ai. No niin, mitä teit juhannuksena? Äitin murtunut varvas ja Kalle teki hyvät hommat, kun vei ankkurin tuonne vähän kauemmas toiselle laidalle. Eli nyt meillä on 2 peräankkuria ja springiköysi irrotettu tällä hetkellä ja katsotaan mitä tässä kestetään. Koko päivä on oltu tuuli- ja puuskavahissa, että vene pysyy paikallaan. Springinaruja säädelty ja vaikka mitä. Nyt lähdetään kauppaan. Hyvä, kun alkaa satamaan, niin silloin on hyvä lähteä kauppaan. Arholma jäi taakse ja 2 ankkurin helvettikin se saatiin selviteltyä. Eli meillähän oli nyt molemmissa kulmissa oli ankkurit, kun siihen aika hyviä tässä 16 puuskiakin tuli suoraan kylkeen, mutta yllättävän hyvin siinä nyt sitten nojailtiin muihin veneisiin ja pysyttiin paikallaan. No. Rödhami oli alun perin suunnitelmissa, mutta Maarianhaminaan me nyt sitten mennään, kun ei meillä ole juuri makeata vettä säiliöissä. Ja settikin olisi varmaan kiva tyhjentää. Ja suomalaisia karkkeja kaivataan. Ja pyykkivuorikin rupeaa olemaan sellainen, että 95% puhtaista vaatteista on käytetty. Niin, Maarianhaminaan siis. Tästä alkaa Kiljusen herrasväen ensimmäinen merenylitys. Otto 2. Kello oli jotain 6 pintaan illalla. Muut aloittelivat samppanjan kilistämistä juhannuksen kunniaksi. Me lähdimme merelle. Viivästytimme tarkoituksella lähtöä
jotta maininki kerkee laskemaan, ja saimmekin aika loistavat olosuhteet moottoroinnille meren yli. Suomalaisen lipun alla purjehtiva naapuriveneemme Kollapella lähti vähän aikaisemmin ja koki ilmeisesti aavistuksen isompaa aallokkoa alkumatkassa. WordPress.comissa voit lueskella Kollapella nimistä blogia. Kyllä vaan Kalle ohjailee hyvin. Eikä kun se oli Palle. Anteeksi. Anteeksi, että kutsuin sinua väärällä nimellä. Palle. Joo. Tässä on Kalle. Palle. Olle on tuolla varastossa. Ja Kiljusen herrasväet on merellä. Minä jo meinasin, että pitääkö mun ruveta väistämään tota tankkeria, mutta onneksi se laittoi kaasun pohjaan. Mainingin aiheuttama rauhallinen keinunta oli kaikille mieleen. Se auttoi pyyhkimään mielestä parin päivän takaisen ensimmäisen yrityksen. No niin, onnea Suomi. Kiljusen herrasväki on palannut. Onko trossiväki valmiina? Täältä tullaan. Juhannusaatto ei ainakaan pienentänyt lauttaliikennettä, joten ympärille sai katsella. Niin, loppuvastustaja vielä ennen kuin päästään satamaan. Väistellään noita lauttoja. No, 16 on ollut parhaimmat puuskat tässä Maarianhaminan satamassa. Onneksi ne sattuu tulemaan tuolta pohjoisesta tällä kertaa. Eli meidän keulasta, meidän veneen suuntaisesti, niin pysytään tässä suurin piirtein hyvin paikallaan. Valittiin vahingossa väärä puoli. Eilen illalla, kun tultiin tähän 12:30 aikaan, niin se ei tuntunut ihan siltä, kun oli etelätuuli. Ja se painoi meitä tuolta. Rouva on nimennyt mun sairauden köysipsykoosiksi. Elikkä kiinnitysköysiä pitää vähän väliä käydä tarkastelemassa ja kattelemassa ja lisäämässä ja laittamassa springiköysiä ja vaikka mitä, että vene pysyy turvassa. Mä luulisin, että cruisereiden keskuudessa aika yleinen ammattitauti, ehkä jopa. Tässä on hyvä kahvikupin kanssa katsella, kun laiturilla tapahtuu tuollainen uudempi vene vaihtopaikkaa, kun sattuu olemaan tuolla pohjoispuolella ja siinä on 4 ukkoa laiturilla ja 2 miestä tai 2 henkilöä veneessä, niin saivat vaihdettua tässä tuulessa veneen paikan. Sillä vaan, että tarvittaisiko siellä ammattilaisen apua. Ei vaan.
Tämä käsi on ollut valmiina, jos tarvii. Siinä sellaisia kuulumisia Maarianhaminasta. Melko kiva tuuli täällä Maarianhaminassa. Taisi olla 16,2 tuossa parhaimmillaan, mitä on näkynyt puuskissa. Ihan kiva. Ja tuolla päässä kun ollaan, niin luonnollisesti ottaa vähän. Myrskytuulien puhaltaessa oli hyvä hoitaa pyykit ja tutkia lähiympäristöä. Astuin ensimmäistä kertaa elämässäni Ahvenanmaan maaperälle. Olihan tässä useamman kerran tullut piipahdettua, mutta ei koskaan maissa. Huoltopuitteet olivat Maarianhaminassa kunnossa, mutta ihan ilmaista se ei ollut. 3 koneellisen pesu- ja kuivaus päälle oli reilu 20 €. Käydäänpä vähän tutkimassa merenkäynnin historiaa. Ensimmäisiä ajatuksia kiertäessäni oli, että on ollut hurjaa touhua. Vaaroja ja myrskyjä uhmaten on ihminen tutkinut ympäristöään ja luonnollisesti onnettomuuksia on sattunut runsaasti. Niin kuin ihmiselle luonnollista, on turvallisuus kehittynyt onnettomuuksien ja epäonnen kautta. Varmaan sanonta, tuurilla ne laivatkin seilaa, perustuu juuri tähän ajatelmaan. Pienoismallien ystävänä olin erittäin yllättynyt niiden määrästä ja tasosta. Pienoismallien yksityiskohtia olisi voinut katsella tuntitolkulla ja silti olisi jäänyt paljon näkemättä. Pommern purjealuksella on käyty Australian Port Victoriassa ja kierretty Cap Horn. Elämä laivalla on ollut varmasti kaikkea muuta kuin juhlaa 1900-luvun ensimmäisellä puoliskolla. Taustalla kuulet äänimaailmaa ja näet valolla lavastetun esityksen myrskyssä menosta. Kiitos katselusta. Seuraavassa jaksossa matka jatkuu Maarianhaminasta eteenpäin. Laitapa kanava tilaukseen, se on ilmainen tapa tukea.